Hei! Tällä videolla käyn läpi liiketoiminnan kehittämiseen tarkoitettua Running Lean-mallia ja siihen sisältyvää Lean Canvas-työkalua. Tämän Running Lean ja Lean Canvaksen ajatuksena on, että kun sulla on liikeidea, niin sen jalostaminen liiketoimintamalliksi, sen ei tarvi olla niin raskasta kuin mihin ehkä on totuttu normaalisti. Sen voidaan lähteä liikkeelle hyvin kevyesti ja mennä eteenpäin muokaten sitä olemassa olevaa kevyempää suunnitelmaa. Tämä Lean Canvas-malli, joka on tämmöinen 9-osioinen taulukkomuotoinen ratkaisu, jossa yhdellä sivulla saat nopeasti havainnollistettua sen oman liiketoimintamallisi, niin sen tekemiseen kuluu vain 20 minuuttia. No, tähän Running Lean-malliin kuuluu muutakin kuin se 20 minuutin Lean Canvas, mutta tällä videolla käydään läpi tarkemmin noita 9 eri osa-aluetta siinä Lean Canvas-mallissa. Jos se kuulostaa vähän liian helpolta ollakseen totta, tämä 20 minuutin liiketoimintamallin rakentaminen, niin se ei välttämättä sitä itse asiassa olekaan. Babsonin kollegessa Jenkkilässä tehtiin tämmöinen tutkimus, jossa vertailtiin 115 yritystä ja sitä, miten ne aloitti liiketoimintansa. Ja tutkittiin nimenomaan sitä, että onko sillä merkitystä yrityksen menestymisen kannalta, että onko sillä yrityksellä siinä alkuvaiheessa tehtynä tämmöinen valtava massiivinen liiketoimintasuunnitelma, jossa syvällisesti paneudutaan kaikkiin eri osa-alueisiin ja sitten kun se on saavutettu, niin mennään sillä eteenpäin. Ja tämän tutkimuksen tulos oli se, että sillä ei ollut juurikaan merkitystä niiden yritysten onnistumisen ja menestymisen kannalta. Ainoastaan siinä tilanteessa, jos ne yritykset tarvitsevat niin kuin ulkopuolista pääomaa, niin tietysti niiden rahoittajien vakuuttamiseen se on erittäin hyvä asia, että sulla on niin kuin laaja suunnitelma siitä, että mitä sä aiot tehdä. Mutta miksi sillä sitten ei niin kuin tätä poikkeustapausta lukuun ottamatta ei ollut merkitystä? No, tämän videon lähteenä toimii tämmöinen Running Lean-kirja, jonka on kirjoittanut Ash Maurua. Ja hänellä on myös aika hyvä video, joka kertoo tästä samasta asiasta, mitä mä tällä videolla käyn läpi. Sen voi käydä katsomassa vaikka tosta. No, se syy, miksi se kevyt malli toimii, on se, että monet menestyneet yritykset joutuvat muuttamaan radikaalisti sitä omaa liiketoimintaansa matkan varrella. Hyvinkään moni tämän kirjan mukaan, jopa 66%, eli 2/3 yrityksistä, on joutunut muuttamaan sitä alkuperäistä liiketoimintasuunnitelmaansa. Se on huomattu, että se ei ole kantanut, markkinat on muuttunut, yhteiskunta on muuttunut ja on jouduttu tekemään muutoksia. Ja tämä Running Lean-mallin ajatus on juurikin siinä, että sen sijaan, että tehtäisiin aluksi liiketoimintasuunnitelma, jolla mentäisiin loppuun saakka, niin se liiketoiminnan suunnittelu on itse asiassa prosessi, jota tehdään samaan aikaan, kun sitä itse liiketoimintaakin tehdään. Kun tehdään tämmöinen alustava liiketoimintamalli, mihin palaan kohta, niin sitä testataan esimerkiksi haastattelemalla potentiaalisia asiakkaita. Kerrotaan sitten, että mulla olisi tämmöinen juttu. Miten sä luulet, että tämä juttu toimisi teidän organisaatiossa? Minkälaisia ongelmia sä tässä näet ja mitä täytyisi tehdä, jotta te ostasitte tämän? Ja näiden palautteiden perusteella sitä kevyttä mallia kehitetään eteenpäin. Ja sitten kun sitä on vähän kehitetty eteenpäin, niin voidaan huomata, että ollaan tilanteessa, jossa kannattaa lähteä testaamaan sitä ihan liiketoiminnassa. Ja Taideakatemialla nimenomaan, tai tässä Taideakatemian opiskelijaosuuskunnassa, kun meillä oli lokakuussa tämä työpaja, ja siellä tuli hyvin useita erilaisia ideoita, niin tämmöinen malli, jossa niin kuin yhteen ideaan voidaan nopeasti rakentaa se liiketoimintamalli, testata sitä, että onko se elinkelpoinen, niin sillä voidaan niin kuin aika silleen kevyesti ja näppärästi todeta, että kannattaako jotain juttua lähteä tekemään vai onko sillä sitten elinkelpoisuutta. Mutta pidemmittä puheitta, mennään siihen ensimmäiseen vaiheeseen tässä Lean Canvas-mallissa. Lean Canvas-työkalu. Se löytyy muuten osoitteesta www.leancanvas.com. Ja oikeastaan sitä kautta sitä kannattaa käyttääkin, koska se on nimenomaan palvelu, joka on tarkoitettu tätä varten. Sieltä löytyy tosi hyvät resurssit siihen. Tämä Lean Canvas taulukko on jaettu 9 osaan. Se näkyy nyt. Ja
tämä kirjailija, tämä taulukon laatija suosittelee sitä taulukkoa täytettäväksi tietyssä järjestyksessä, koska ne, niin kuin siinä on tietty logiikka, miten ne eri osa-alueet on rakennettu. Kaksi ensimmäistä on ongelmakenttä ja asiakassegmentit. Eli mietitään, mitkä on sen liikeidean asiakkaita ja mikä on se ongelma tai mitkä on niitä ongelmia, joihin me halutaan tarjota ratkaisua. Asiakassegmentistä mietittäessä esimerkiksi, otetaan tähän case esimerkiksi Taideakatemian opiskelijaosuuskunnan tapahtumatuotantotuote. Se on projektimainen tuote, jolla Taideakatemian opiskelijaosuuskunta järjestää tapahtumia tai on apuna tapahtumien järjestämisessä. Tämä voisi olla yleiskuvaus siitä. Ketkä on niitä kohderyhmän kuuluvia asiakkaita? Aivan pienimmät yritykset ei välttämättä lähde mukaan, koska ei ole tarpeeksi resursseja maksaa välttämättä ulkopuolisille, vaan niin sanotusti ne bootstrappaa, eli tekee ehkä sitten niin vähän enemmän pienemmillä resursseilla ja ulkopuolisen palveluntarjoajan mukaan ottaminen ei ole välttämättä helppoa. Mutta pienet ja keskisuuret yritykset Turun alueella voisi olla semmoinen aika hyvä kohderyhmä tähän alueeseen. Niillä on resursseja, niillä on henkilöstöä ja niillä on niitä omia vastuuhenkilöitä, jotka ehkä tekee niitä tapahtuman tuotantoja. Sillä yrityksessä on tietty tiimi, tietyt ihmiset ehkä, jotka vastuutetaan järjestämään sidosryhmätapahtumia tai muita. Se voi olla markkinointitiimi tai joku vastaava. Mutta siltikin resurssit voivat olla siellä vähän tiukalla, ja se tiimin vastuuhenkilö, niiden ydinosaaminen ei välttämättä ole tapahtuman tuotannossa, eikä he, vaikka he tietysti tapahtuman osaakin järjestää, niin se, että siitä saa poikkeuksellisen hienon tapahtuman, niin se ei välttämättä ole sitten niin helppoa siellä puolella. Ja myöskin, koska se ei ole heidän ydinosaamistaan, niin se voi olla, että he mielellään ottaisivatkin apua vastaan. Ja tämä voisi olla semmoinen, oikeastaan tässä vähän ongelmakenttäänkin mentiin, mutta kohderyhmänä PK-yritykset Turun seudulta. Mutta sitten kun puhutaan kohderyhmästä tai asiakassegmenteistä, niin kannattaa vielä miettiä, että ketkä on niitä early adopters, eli aikaisia omaksujia. Ja semmoinen niin hihasta tulee semmoinen fiilis, että tietysti ne PK-yritykset, jotka on Taideakatemian kanssa jo aiemmin tehneet yhteistyötä, eli heillä on jonkinnäköinen tunne tai jonkinnäköinen side Taideakatemia. He haluaisivat ehkä niin olla mukana myöskin kehittämässä sitä Taideakatemian opiskelijaosuuskuntaa. Tai jos ei nyt kehittämässä, niin ainakin mukana niin kuin käyttämässä palveluita. Tähän löytyy aika paljon, niitä voi kysellä henkilökunnalta tarkemmin, mitkä on ollut niitä Taideakatemian perinteisiä kumppaniorganisaatioita. No sitten se ongelmakenttä. Sä vähän puhuinkin siitä jo aiemmin. Elikkä ongelmana saattaa olla se, että siellä ei ole tarpeeksi resursseja ja se, joka on resurssoitu siihen tapahtumatuotantoon siellä yrityksessä sisäisessä organisaatiossa, yrityksen sisäisessä tapahtumatuotanto-organisaatiossa, niin se voi olla, että se ei ole kuitenkaan sitä ominta alaa. Ja siinä saattaisi olla semmoinen väylä, johon Taideakatemian voisi tällä tuotteella iskeä. Tai osuuskunta. Ja oikeastaan siinä vaiheessa, kun lähtee testaamaan sitä tuotetta, eli ottaa yhteyttä niihin potentiaalisiin asiakkaihin, niin tämä voisi olla aika hyvä semmoinen juttu, mitä voisi kysellä siinä. Minkälaisia sisäisiä tapahtumatuotanto-organisaatioilla niillä potentiaalisilla yrityksillä on? Ja minkälaisilla jutuilla sinne pääsisi parhaiten mukaan järjestämään niitä tapahtumia? Joo. Ongelmakenttää. No, tämä on nyt tämä ongelma. Ja tässä näet, miten mä oon purkanut sitä. Olen listannut 3 erilaista ongelmaa. Mulla on niitä tässä oheisessa dokumentissa, projektidokumentissa, joka tässä sivustolta löytyy, ehkä tuosta alta, niin siinä on vähän tarkemmin purettu sitä, että miten mä päädyin näihin 3 ongelmaan. Mutta mä käytin semmoista 5 kysymyksen menetelmää, eli mä listasin sen ongelman, mikä tulee ensimmäisenä mieleen. Miksi tämä on ongelma, johon me voisimme tuottaa jonkinnäköisen ratkaisun? Sitten mä kysyin 5 kertaa, että miksi se on ongelma. No sen takia ongelma, koska tämä. No miksi se on sitten ongelma? Ja sillä tavalla pystyy jalostamaan ikään kuin sipulikerroksittain, että mikä itse asiassa onkaan se pohjalla sijaitseva ongelma. Ja sitten kun sulla on monta ongelmaa listattu, niin sä voit valita niistä vaikka 3, jotka sä laitat tähän Lean Canvasin taulukkoon. Ja katsoa sitten, että mitkä on myöskin niitä olemassa olevia vaihtoehtoja, joita se yritys voi käyttää siinä tapahtumatuotannossa. Eli existing alternatives voisi olla ihan hyvä silleen, siitä mielestäkin pohtia, että sitten kun päästään miettimään sitä, että mitkä on niitä omia vahvuuksia,
kun niitä vähän vertaa sitten, mitä ajattelee, niin jo olemassa oleviin vaihtoehtoihin, niin voi löytääkin, että tämä on muuten se juttu, minkä takia me ollaan olemassa ja tullaan olemaan olemassa ja merkittäviä. Joo, mutta tässä oli nämä kaksi ja mennään seuraavaan. No seuraava kohta ei ole mitenkään helppo. Se on tässä taulukossa tämä kolmonen, eli UVP, englanniksi Unique Value Proposition. Mä suomentasin sen ehkä uniikiksi arvolupaukseksi. Se on lyhyesti, se tarkoittaa sitä, että miksi tämä yritys on tai tämä liikeidea on olemassa ja minkä takia se ansaitsee sen asiakkaan huomioon. Käytännössä se vaatii aika syvällistä ymmärtämistä siitä, että sitä kohderyhmästä ja siitä ongelmasta ja siitä meidän tarjoamista ratkaisusta. Et pääsee ikään kuin pureutumaan siihen, niin kuin, siihen sanomaan, mikä on se meidän ydinsanoma, mikä me halutaan välittää. Jos ajatellaan asiakasta, joka tulee sitten yrityksen verkkosivuille ja se näkee siellä se UVP, eli se uniikin arvolupauksen, sillä se on aika yleensä siinä niin kuin melko keskiössä sillä verkkosivulla. Niin se viipyy siellä ehkä 10 minuuttia, 10 sekuntia siellä verkkosivuilla. Ja sen 10 sekunnin aikana se päättää se asiakas, että tutustuuko se yritykseen lisää vai jatkaako se matkaa. Ja oikeastaan se esimerkkinä tuosta uniikista arvolupauksesta voisi katsoa, että jos olisi niin kuin palveluntarjoaja, joka tarjoaa sähköistä portfoliopalvelua, niin mikä tämmöisen uniikki arvolupaus voisi sitten olla? No joku voisi ajatella, että se olisi, että meidän palvelulla sä teet taatusti erottuvan portfolion. Joo, kuulostaa ihan hyvältä. Mutta ei se asiakas halua tehdä erottuvaa portfolioa, vaan pitää ehkä pureutua vähän syvemmälle sinne asiakkaan toiveisiin ja siihen loppuhyötyyn, ei niinkään niihin ominaisuuksiin, vaan loppuhyötyyn siitä, että mitä se asiakas todella saa. No portfolio tehdään yleensä sen takia, että saadaan se työpaikka, saadaan se opiskelupaikka. Niin sen sijaan, että sanottaisiin, että meidän tuotteella saat taatusti erottuvan portfolio, niin voidaan sanoa, että meidän tuotteella sä saat sen työn. Get the job, niin sanotusti. Että tämmöisiä juttuja. Ja oikeastaan siihen on kolme vinkkiä, jota voisi sanoa tähän UVP:n niin muotoilemiseen. Pitää olla erottuva, pitää olla erilainen kuin kilpailijoilla, mutta sillä lailla erilainen, että sillä on oikeasti sille asiakkaalle merkitystä. Et muuten ne on helposti menee korulauseeksi vaan ja se menee ohi, se erilaisuus. Toiseksi pitää kohdentaa se viesti aikaisille omaksujille. Kun tässä ollaan suunnittelemassa sitä liiketoimintaa, niin me ei olla pitkän tähtäimen suunnittelutyössä, vaan me ollaan lyhyen tähtäimen, me ollaan keskipitkän tähtäimen korkeintaan semmoisella jänteellä tässä menossa. Ja kannattaa siis kohdentaa se oma uniikki arvolupaus niihin, jotka on meidän lähitulevaisuuden asiakkaita. Pyrkiä vaikuttamaan niin, että me saadaan homma käynti, homma rullaamaan, päästään kehittämään sitä tuotetta. Et kohdennetaan se viesti heille. Ja oikeastaan se kolmas on tämä justi se, että pureudutaan sinne asiakkaan pääsisellä, mikä on se loppuhyöty. Minkä takia asiakkaan olisi hyvä käyttää tätä meidän palvelua, ostaa tämä meidän tuote. Et vähän syvemmälle sinne pureudutaan. Mulla on nyt tässä mietitty vähän köykäisesti. Mä jotenkin lähdin sitä miettimään taideakatemian roolia, lisäarvoa ja mikä on tapahtumatuotannon merkitys sille asiakkaalle. Mutta nämä on nimenomaan sitä running lean-prosessi ensimmäistä aaltoa. Tämä on se ensimmäinen ajatus, jonka mä oon yksin niin kuin sisäsiittoisesti täällä miettinyt. Ja tämä on jatkuva prosessi. Kun on joku uniikki arvolupausehdotelma tai mietintö olemassa, heijastellaan sitä muille. Kerrotaan sitä ja kysytään, mikä olisi parempi tapa tämä ilmaista. Ja sen, joka kerta, kun sen kertoo jollekin, se myöskin ruokkii sitä omaa ajattelua. Nämä on nämä mun ehdotelmat, niin ei ole kauhean hyviä, mä myönnän sen. Mitä te voisitte keksiä paremmin? Seuraava kohta on ratkaisu. Mikä on se ratkaisu, joka se tuote antaa niihin ongelmiin? Sulla on kolme ongelmaa nyt nostettuna kärkeen, niin mikä on se ratkaisu, jonka sä niille annat?
Tässäkin edelleenkin, kun on kehittyvä prosessi, niin se välttämättä se sanamuotoilu, miten sä sen niin kuin ratkaisuehdotuksen siihen kirjaat, niin se ei ole välttämättä se lopullinen, vaan sekin muuttuu ajan myötä. Ja kannattaa pitää myöskin mieli avoinna sen suhteen, että se tulee muuttumaan. Tässä on minun ehdotus ratkaisuksi. Seuraava kohta on kanavat, eli channels. No, kanavat on tietysti oikeastaan tapoja päästä sen asiakkaan luokse, kertomaan sitä meidän tuotteesta, miten päästään, keneen pitää ottaa yhteyttä, mitkä on ne meidän niin kuin, toisaalta ulospäin suuntautuvat kanavat ja sisäänpäin suuntautuvat kanavat. Jos ajatellaan mainostamista, markkinointia, Facebook-mainostusta, se on niin kuin, että se meidän ydinviesti niin kuin lähetetään sille maailmalle, ehkä se meidän UVP nimenomaan, ja sen tarkoituksena on houkutella ihmiset kiinnostumaan sitä tuotteesta. Kun taas sisäänpäin suuntautuva viestintä, sisäänpäin suuntautuvat kanavat voi olla esimerkiksi jotain blogikirjoituksia ja muita tämmöisiä tekstejä, julkaisuja, videoita, jotka saa ihmiset nimenomaan tai asiakkaat nimenomaan kiinnostumaan meistä. Ne tulee meidän verkkosivulle tutkii ja niin kuin on kiinnostuneita meistä. Se on vähän niin kuin erilaisia vaihtoehtoja, mutta siis jos puhutaan markkinoinnin puolesta, niin suoramyynti on aika hyvä. Otetaan se puhelin kouraa. Tehdään vähän taustatutkimusta siitä yrityksestä, että minkälaista liiketoimintaa se tekee, minkälaisia tapahtumia sillä on ollut, onko ne tapahtumat ollut onnistuneita. Voisi vähän niin kuin, jos tuntee jonkun, joka on niissä tapahtumissa ollut mukana, niin kysellä vähän siitä. Ja tietysti se, että kuka siellä yrityksessä niin tapahtumia järjestää, kuka on se tapahtuma vastaava. Nehän on niitä niin kuin kullanarvoisia. Toisaalta, jos saa selville sen, kuka siellä on tapahtumia vastaan, kuka on siinä tiimissä, niin sitä voi kysyä tähän niin kuin ensimmäisen vaiheen haastateltavaksi. Että sopisiko, että kun me ollaan tämä Taideakatemian opiskelijaosuuskunta, me haluttaisiin testata sulla yhtä liikeideaa ja kertoa tämän kaiken. Ja samalla se innostuu, se kun tekee se hyvin, niin se innostuu se toinen puoli ja antaa työaikaansa. Se vähän sitoutuu myöskin meihin, että on hyviä tyyppejä. Ja sitten, kun on tavallaan myöskin se valmis kontakti, lämmin kontakti sinne, niin samalla saa ehkä sen ensimmäisen asiakkaan myös sieltä. Ja lisäksi muutenkin tämmöinen, niin jos ottaa ihan puhelimen kouraan ja soittaa, niin siinä on jatkuvassa vuorovaikutuksessa suoraan sen asiakasrajapinnan kanssa. Sä saat suoraan sen palautteen, mitä niillä on annettava, ei kiinnosta. Ja jos sinne saa vielä niin kuin kysyttyä väliin ja vähän niin kuin ongittua, että no mitä juttuja tässä on taustalla, että minkä takia ei kiinnosta, niin se on kaikki kulla-arvoista tietoa, jotta voidaan edelleen kehittää tätä Running Lean liiketoimintamalliprosessia. Se on tärkeä tieto ja se on semmoista juttua se soittelu, että sitä kannattaa tehdä ja sitä ei pidä pelätä. Ja epämukavuusalueella varmaan siinä kaikki ainakin alkuun vähän on, mutta rohkeasti vaan, niin se kyllä maksaa itsensä takaisin. No sitten, revenue streams and cost structure, eli käytännössä siis kaksi nämä alinta laatikkoa. Mikä on se kustannusrakenne siinä liiketoiminnassa, mitkä on ne kiinteät kustannukset, mitkä on ne muuttuvat kustannukset ja mitä se tarkoittaa opiskelijaosuuskunnan hinnoittelun näkökulmasta. Sinällään opiskelijaosuuskunta on aika hyvässä jamassa, koska ollaan osa ammattikorkeakoulu sateenvarjon alla kuitenkin, jos ei virallisesti ollakaan, niin saadaan tilat käyttöön, ei tarvitse maksaa vuokraa ainakaan alkuvaiheessa. Tämä tekee vähän niin kuin kevyemmän kulurakenteen ja myöskin se, että ei ole kuukausipalkkalaisia, vaan kaikki saa palkan sitä tehdystä työstä, jolloin kun tehdään opintojen ohella, niin hyvin, hyvin kevyellä rakenteella ollaan liikkeellä ja se on hyvä juttu. Kilpailussa myös, vaikka hinnalla ei pidä kilpailla, niin silti se vaan tulee väkisin. Ja sitten päästäänkin sen hinnalla kilpailemisesta ehkä sinne revenue streamsiin, eli mitkä on niitä tulonlähteitä, mistä se raha tulee sille tuotteelle, mutta sille osuuskunnalle myös. Ja jos ajattelee esimerkiksi sitä, että 10 euroa on opiskelijan tuntipalkka, siihen lisää työnantajan sivukulut, niin se on maksimissaan jotain 14 euroa. Jos ajatellaan, että todella monet suunnittelutoimistot ja toimistot muutenkin, niillä on päivätaksa,
että 700 euroa, niin tämä toimisto tekee, antaa teille yhden päivän työaikaansa. Jos ajatellaan tätä, niin se voisi olla yksi tapa lähteä hinnoittelemaan myöskin sitä taideakatemian opiskelijaosuuskuntaa. Se olisi esimerkiksi vaikka 250 päivätaksa. Ja sillä pari tyyppiä olisi mukana järjestelemässä niitä, tuottamassa sitä tapahtumaa. Ja sitten arvioitaisi tavallaan, että kuinka monta päivää sen tapahtuman tuottaminen vaatii. Niin se kerrotaan päivien määrällä sitten 250. Ja jos ajatellaan, että siinä 250, niin siinä tulee kokonainen päivä kahdelle tyypille sillä 10 tuntipalkalla. Ja lisäksi jää vielä jotain taskun pohjalle, joka menee sitten ehkä osuuskunnan yleisiin kustannuksiin. Tätä kannattaa pyöritellä myöskin tätä, mikä on päivätaksa, ihan tarkemmin ja miettiä myöskin asiakkaan kanssa, paljonko ne olisi, näissä olisi haastatteluissa, paljonko asiakas olisi valmis maksamaan tämmöistä palvelusta. Myöskin sitten kannattaa ottaa huomioon se, että tapahtumapäivä, niin siitä kannattaa pyytää enemmän. Jos normitaksa, päivätaksa on 100-250, niin tapahtumapäivästä kannattaa pyytää enemmän, koska silloin tulee myöskin ne keikkalaiset, esiintyjät, turvamiehet ja muut, ja sen päivän kulurakenne on ihan erilainen kuin sen suunnittelupäivän rakenne. No sitten ollaan seuraavassa kohteessa key metrics, eli mikään tunnusluvuista puhutaan. Puhutaan tunnusluvuista. Mitkä on niitä tunnusluvuja, kun mietitään ja tarkastellaan opiskelijaosuuskunnan toimintaa vaikka, tai tämän idean liikemallin toimintaa vaikka kuukauden kuluttua, puolen vuoden kuluttua tai vuoden kuluttua. Onko se esimerkiksi asiakaskontaktit, onko se toteutuneet tilaukset, toteutuneet tuotannot, onko se joku rahamäärä, onko se vaikka se, että paljonko opiskelijaosuuskunta saa rahaa sitten kassaan. Tämmöisiä juttuja mä mietin. Nimenomaan sen toiminnan vakiinnuttamisen kannalta. Se on tässä niin kuin alkuvaiheessa tärkeää, että saadaan niin kuin hyvää hyrinä päälle ja homma pyörimään. Ja sitten kun on saatu vakiinnutettua se toiminta, niin sitten voi lähteä niin kuin uudestaan kriittisesti tarkastelemaan, että mitkä ne meidän seuraavan vaiheen tunnusluvut voisi olla. Ne ei ole välttämättä samat tunnusluvut, todennäköisesti eivät olekaan samat tunnusluvut kuin tässä alkuvaiheessa. Sitten viimeisenä, mutta ei todellakaan sinne vähäisimpänä, unfair advantage. Mikä on Taideakatemian opiskelijaosuuskunnan tapahtumatuotantotuotteen epäreilu kilpailuetu? Mikä tekee siitä niin hyvää, että asiakkaat maksaa sen saman hinnan tästä palvelusta, eikä sitten jo ehkä ammattimaisemmin toimivista ja niin ammattifirmoista. Onhan tämäkin ammattifirma sitten, mutta vähän eri lailla toimivista yrityksistä. Ja ei sitä vastausta välttämättä ihan hirveän kaukaa tarvitse lähteä miettimään. Joskin kannattaa pitää mielessä, että aina se vastaus ei ole välttämättä se mikä tuntuu heti selvältä. Itse asiassa tämä jossakin muussa kontekstissa voisi olla hyvinkin vaikea miettiä, että no mikä on se meidän epäreilu kilpailuetu. Mutta siis Taideakatemia. Taideakatemialla on talo täynnä eri alojen taiteilijoita. Meillä on tuottajia siellä, jotka hoitaa homman taatusti. Ja missä tapahtumatuotantotoimistossa on semmoinen osaamisen arsenaali olemassa kuin Taideakatemialla? Kaikkien taideakatemialaiset ei tarvitse olla mukana siinä osuuskunnassa. Kaikki ei tarvitse olla jäseniä, osakkaita. Mutta jos kaikki saadaan silleen niin kuin siihen liepeille, että heidän palveluksia voidaan hyödyntää ja tietysti maksaa siitä, niin saa aikamoisen epäreilun kilpailuedun siitä. Kannattaa miettiä, kun tietysti se vähän tulee varmasti luonnostaankin, mutta kun saa sen innostuneen ydinjoukon siihen mukaan, niin että miten saa semmoiset niin kuin lonkerot myöskin niihin koulutusohjelmiin ja siihen osaamiseen, mitä sieltä löytyy. Se on niin tämä, mutta varmaan myös muiden Taideakatemian opiskelijaosuuskunnan tuotteiden epäreilu kilpailuetu verrattuna muihin. Plus hinta tietysti, jos niin kuin lähtee sille kilpailemaan, mutta sillä ei välttämättä kannata lähteä kilpailemaan. Kannattaa miettiä miksi. Mutta tässä oli tämä Lean Canvas. Ja tässä vaiheessa tietysti olisi seuraavaksi vuorossa se testaaminen. Miten tämä homma toimii käytännössä? Miten sitä Lean Canvasta, tätä mallia voi lähteä muokkaamaan? Ja
missä vaiheessa sitten niin lähdetään kokeilemaan sitä liiketoimintaa oikeasti. Tässä oli tämä video. Kiitos, että jaksoit näinkin pitkään ja hei vaan!